Mitä likka? Mitä likka? Mitäs tässä? Mä sanon tota niin paljon pojille. Sun tisseihin? Ai mitä sun tisseihin? Ei, sun pojille. Noita sun pojiksi. Kutsut sä noita sun pojiksi? En. Mä haluaisin nähdä ne sun pojat tuolla sovituskopin puolella. Niinkö? Joo, niitä ei kyllä näy siellä. Me ottaa siltä Mimmiltä, kun sä otti susta kuvaa, niin saaks mä ottaa sun kännykällä kuva? Niin, otat siitä ja sitten avaat vähän sepalusta ja otat niinku pippelistäs kuva. Ole hyvä. Ole hyvä. Pikkuveljestä otin. Pikkuveljestä otin.